Tällä videolla tutkitaan ja testataan Digitspacen MB102 koekytkentälevyn jännitemuunnita. Tämä kyseinen laite kiinnitetään tavallisen koekytkentälevyn päälle ja tämän avulla saadaan muodostettua hyvin yleisesti käytössä olevat 5 ja 3,3 voltin käyttöjännitteet. Näitä jännitteitä useimmiten tarvitaan, kun puuhaillaan esimerkiksi Arduinon tai vaikkapa Raspberryn parissa. Pakasta vedettynä voidaan sanoa, että hintalaatusuhde on ihan kohdallaan, vaikka levyllä hieman juutosfluksin eli juoksutteen jälkiä löytyykin. Levy napsautetaan piirilevyn paikalle levyn reunaan. Kädessäni oleva puolikas kytkentälevy on varmaankin pieni kytkentälevyn koko, mihin tätä kannattaa käyttää. Kuvassa näkyvät muut komponentit eivät liity tähän aiheeseen millään tavalla. Ne ovat jääneet edellisen projektin jäljiltä levylle. Laitteesta löytyy DC-liitin, USB-A-liitin ja virtanappi sekä LED indikoimaan virtojen päällä oloa. Käytän testaamiseen itse tehtyä johdinta, missä toisessa päässä on banaaniliittimet ja toisessa päässä 5,5 mm DC-liit. Samanlainen liitti löytyy esimerkiksi Arduino-levyistä ja monista muistakin kehitysalustoista. Ennen virtojen liittämistä tarkastan kuitenkin liittimin polariteetin sekä piippailen mittarin avulla hieman sitä, mihin kaikkialle sähköt tässä tulee. Liitin on polariteetiltaan niin sanotusti center positive, eli keskinapa on DC-liittimillä plussa. Näitä DC-liittimiä on molemmin päin, joten tuo on hyvä tarkistaa ennen virtojen liittämistä. Jänneten lähteestä laitetaan 12 volttia. Panon ne liittimet paikalleen. Jumperillä säädetään mitä jännitettä, jos ollenkaan, käytetään koekytkentälevyn virtakiskoihin. Tässä jumperit on asetettu 5 voltin ja 3,3 voltin jännitteisiin toinen toiselle puolelle. Laitetaan virrat päälle ja aletaan mittailemaan. Mittarilla tarkistetut asiat näyttävät täsmäävän levyn merkintöihin. Levyllä on käytössä AMS1117 jänniteregulaattorit, joista vasemman puolinen syöttää 5 voltin jännitettä ja oikean puolinen 3,3 voltin jännitettä. 5 voltin regulaattori syöttää myös USB-liitintä, mutta tietenkään mitään muuta USB-ominaisuutta tällä levyllä ei ole. USB-datajohtimet voidaan kyllä liittimen pinnan helposti juottaa, mikäli niitä tarvitaan. Mittaan lopuksi virrankulutuksen ja otan 100 ohmin kuormavastukset regulaattorilta pois. Virtamittarit toimivat yleensä molempiin suuntiin, joten jos etumerkki on väärin kuten tässä, niin vaihdetaan vain johtajien paikkaa. Virrankulutus koostuu käytännössä regulaattorien tyhjenkäyntivirrasta ja LEDin sekä vastuksen virrankulutuksesta. Virta ei myöskään muutu, vaikka laite irrotetaan kytketään alustasta. Ja hinta oli alle euro, joten voi sanoa, että kyllä tämä ihan hyvä lisä on näihin hommiin.